Suomen kunnallisvaalit järjestetään 13. huhtikuuta. Tässä prosessissa Chattogramista kotoisin oleva Taslimat Zaman edustaa Bangladeshia. Hän on ainoa bangladeshilainen ehdokas Helsingissä hallitsevan kokoomuspuolueen riveissä. Vaalilautakunta jakoi ehdokkaille numerot 13. maaliskuuta torstaina. Taslimat Zamanille on myönnetty numero 220. Taslimat Zaman totesi, tavoitteenani on erityisesti maahanmuuttajien, erityisesti heikommassa asemassa olevien naisten ja miesten, työllisyyden parantaminen sekä heidän yhteiskuntaan integroitumisensa edistäminen. Haluan edistää naisten voimaantumista, pukeutumisvapautta, lasten ja nuorten mielenterveyden tukemista lisäämällä budjettivaroja, urheilun kehittämistä sekä nuorten työllistymismahdollisuuksien luomista. Lisäksi hän on pyytänyt Suomen hallitusta tarjoamaan vaihtoehtoisia konsulipalveluja bangladeshilaisille, jotta Intian viisumiongelmat saataisiin ratkaistua. Viimeisten 3 kuukauden aikana hän on käynyt keskusteluja bangladeshilaisen yhteisön sekä muiden maiden järjestöjen kanssa vaaliohjelmastaan, mikä on herättänyt laajaa kiinnostusta. Taslimat Zaman työskentelee suomenkielisen ja kulttuurisen kehityksen sekä urheilun edistämisen puolesta. Hän on myös yksi Suomen pysyvän Shahed Minarin rakennushankkeen aloitteentekijöistä. Suomen vaalilautakunta on tehnyt äänestämisen helpoksi tarjoamalla ennakkoäänestyspaikkoja Helsingin kirjastoissa ja postitoimistoissa. Ennakkoäänestys järjestetään 2–8 huhtikuuta ja varsinainen äänestyspäivä on 13. huhtikuuta. Tulokset julkistetaan 16. huhtikuuta. Kaikki Suomen asukkaat, jotka ovat asuneet maassa vähintään 2 vuotta, ovat oikeutettuja äänestämään.